Moi! Terkkui täältä mun parvekepuutarhasta. Mulla on täällä seuraavaksi tulossa just porkkanaa viljelyyn. Ja mehän siis muutettiin viime vuonna kämppään, missä on eka kertaa iso lasitettu parveke. Niin nyt mä päätin ottaa siitä hyödyn irti. Mutta sitä varten, että saa puutarhan aikaan, niin pitää tietenkin ostaa jotain asioita. Ja nyt kun mulla on tää mun älä osta mitään haaste, niin mun piti eka kertaa selvittää, että miten se sit oikein toimii. Oisko mitkä ne kaikista kestävimmät vaihtoehdot tänne parvekkeelle. Ja siis viljelyhän tarvii luonnollisesti jonkun astian, missä voi viljellä, ja sitten tarvii multaa, ja sitten tarvii kasveja tai kasvien siemeniä. No astioita mulla onneksi oli aika paljon, ja niitä voi askarrella sitten esimerkiksi maitopurkeista lisää, niin se ei ollut mikään ongelma. Ja kasveja tai kasvien siemeniä, niin ne mä lasken tavallaan, että ne on ruokaa, varsinkin jos viljelee just hyötykasveja, mitä mä aion viljellä, niin niitä voi mun mielestä hyvillä mielin ostaa. Mut sitten, mikä muodostui ongelmaksi, oli multa, koska mähän en aiemmin ollenkaan ollut koskaan ajatellut, että mistä multa oikeasti tulee. Ja sit mä lähdin selvittämään niin kaikissa tämmöisissä tavallisissa multasäkeissä, niin se multa sisältää turvetta. Ja mehän tiedetään, että turpeen poltto on tosi suuri ongelma ilmastonmuutoksen kannalta, mutta sitä, mitä ihmiset harvoin tulee ajatelleeksi, on, että kun sitä turvetta otetaan sieltä suolta, vaikka sitä ei poltettaisi, niin silti se on huono juttu sen suon kannalta, koska suot on tosi harvinainen elinympäristö nykyään, niin se tuhoaa tosi paljon sitä luonnon monimuotoisuutta, jos me tuhotaan niitä soita meidän kukkapenkkien takia. Me tultiin nyt käymään Helsingin suurimmalla suojellulla suolla Slotmussenissa. Tää on täällä Jakomäessä. Ja suothan tosiaan sitoo jopa metsiä enemmän hiilidioksidia, eli ne on tosi tärkeitä siinä mielessä ja sitten ne on myös tosi monimuotoisia, eli olisi tosi tärkeää, että ne saataisiin säilytettyä. Joten sit mun piti selvittää, että onks jotain toista vaihtoehtoa viljelyyn kuin perusmulta. Ja onneksi oli sellainen ihana sivusto kuin turvesuomi.fi, mistä löytyy oikeasti kunnollinen lista erilaisista kasvualusta vaihtoehdoista, jotka korvais mullan. Niin tsekatkaa se ihmeessä, ihan mahtavasti löytyy eri vaihtoehtoja. Ja mihin mä sitten päädyin, oli tämmönen kiteeläinen yhtiö Kiteen Mato ja Multa, jotka myy siis Saimaalta otettua järviruokoa ja ruokohelpeä, mistä on sitten muokattu kasvualusta. Ja siinä on melkeinpä samat ominaisuudet kuin mullassa. Ja joidenkin arvioiden mukaan se toimisi jopa vielä vähän paremmin kuin multa. Ja samalla kun sitä järviruokoa sieltä järvestä niitetään, niin se sitten torjuu myös sen järven rehevöitymistä. Eli silläkin tavalla me autetaan sen järven kunnossapitoa. Eli kaikki voittaa. Ja niin mä sitten tilasin sieltä Kiteeltä tätä kasvualustaa 3 säkkiä, eli 120 litraa. No niin, tässä nää nyt on. Nää mitä mä tilasin. Ja ihan hyvältä näyttää. Ja nyt sitten katsotaan, mitä niistä saa ja lähteekö kasvit kasvaa. Ja sitten bonuksena tuli kaupan päälle tämmönen puinen häkkyrä, niin siitä saa kivaa tehtyä kans parvekkeelle.
Ja tässä on nyt sitten tää uusi kasvualusta, mitä mä tilasin. Ja se on tosiaan ihan vaan ruokohelvestä ja järviruosta tehty. Eli ei ole käytetty turvetta ja sitten tää samalla niin kuin vähentää rehevöitymistä Suomen järvissä, mikä on tosi kiva. Tää on sitten taas se ihan tavallinen kukkamulta, mitä saa niinku kaikista kaupoista, mitkä myy multaa, niin siinä tosiaan näette, että turvetta sieltä löytyy. Ihan ekana mun avokadot pääsee testaa tätä uutta kasvualustaa mullan sijaan. Katsotaan kuin käy. Jes, mä otin nyt täältä säkistä ensiksi tätä järviruokoa tänne. Ja sitten otin tämän avokadon pois ja pesen ton ruukun, että saa sit uutta tilalle. Sitten aletaan kippaa tätä tänne näin ja tulee uusi ruukku. Jee, siinä se nyt on. Ja siis täytyy sanoa, että tää oli ainakin tosi paljon kosteampaa kuin tavallinen multa, kun vaihtaa, niin mä en ainakaan yhtään nyt kostuttanut vedellä. Niin katsotaan, oliko se fiksua ja mitä siitä tulee, mut toivottavasti tää avokado nyt ainakin pääsee nauttimaan tästä. Ei voida vielä tietää. Jep, siinä ne molemmat nyt on. Ainakin niin kuin jotenkin tuntuma on sellainen, että ne on tosi ravinteikkaita jotenkin, niin toivotaan, että tää toimii. Pitää joskus sit raportoida. Sitten sen jälkeen mä laitoin mun kuuset parvekkeella uusiin ruukkuihin. Ne oli jo odottanut sitä koko talven. Tässä nämä kuuset nyt sitten on. Myös tässä uudessa kasvualustassaan. Ja toivon ihan hirveästi, ettei tulisi enää tosi paljon yöpakkasia. Mua jännittää, että oliko tää vähän liian aikaisin, kun mä laitoin ne. Mutta sitten just huomasin niistä juurista, että ne eli kyllä tosi ahtaasti, kun ne oli samassa ruukussa. Eli ne juuret alkoi jo niin kuin menee yhteen ja kaikkea, niin sen kannalta oli tosi hyvä, että kaikki pääsi nyt omiin ruukkuihinsa. Ja sitten yksi yllättävä asia tästä kasvualustasta. Vähän kiljahdin, nimittäin siellä seassa oli matoja. Se oli jotain, mihin mä en ollut valmistautunut, mutta nyt ne madot on tuolla jossain jotenkin tyytyväisesti. Ei enää näy tässä pinnalla, mutta selkeästi on vähän vieraantunut luonnosta, koska aina vähän pääsi sellainen kiljahdus, kun ne madot tuli esiin. Mut siellä ne nyt on. Toivotaan, että ne pärjää. Wow, siellä se mato menee. Sitten mä haluan vielä esitellä vähän näitä mun ruukkuja. Eli nämä on sellaisia ihan perusruukkuja, mitä mä oon joskus aiemmin saanut lahjaksi monien vuosien varrella. Sitten tässä on mun joululahjaksi saamat ruukut, mitkä on tehty kokonaan kierrätysmuovista. Sitten on joku vanha roskakori ja sitten äänityöttömälle mielenosoituksesta saatu ämpäri. Niin siinä nämä kuuset nyt kasvaa. Ja sen lisäksi mä oon aiemmin saanut kans joululahjaksi tämmösen vilikkalan kasvatussäkin, mikä on siis tehty huovasta, mutta se huopa on kans tehty kokonaan kierrätetystä muovista. Niin tää nyt pääsee kans ekaa kertaa sit kunnon testiin. Tähän tulee porkkanaa ihan just, kunhan saan siemenet kylvettyä. Sitten täällä mulla on vielä herneitä itämässä ja tää oli kans jännä juttu, että siis ei välttämättä tarvii ollenkaan multaa. Mä luin tuolta Marttojen sivuilta, että jos laittaa siis herneet, ihan sellaisia kuivatettuja herneitä, mitä voi ostaa kaupasta,
niin talouspaperin päälle ja kostuttaa hyvin, niin niiden pitäisi sieltä itää. Ja nää on, täältä onkin jo muutama lähtenyt itämään. Eli katsotaan tuleeko niistä sit herneen versoja. Ja nämä astiat oli meidän yksipäiväinen lounastilaus, niin pääsi kans uudelleen käyttöön. Sitten mä aion vielä askarella näistä pahveista semmoset alustat joidenkin noiden ruukkujen alle, ettei niistä valu vettä tohon parvekkeelle. Esimerkiksi tällainen CD-teline, mihin mä aion istuttaa jotain kasveja, niin siihen kannattaa varmaan alle laittaa jotain, ettei ne kaikki mene sieltä ihan läpi. Eli tosiaan seuraavaksi mä aion lähteä kylvämään porkkanaa. Ja sit mulla on vielä mansikan siemeniä tuolla tallessa. Eli katsotaan lähteekö sitten mansikan taimenet itämään ja tuleeko tänä kesänä mansikoita. Tässä siis nämä mansikan siemenet vielä ihan älyttömän pieniä. Näihin laatikoihin mun pitäisi niitä nyt sit laittaa. Siellä onkin jo muutama. Ja hommahan menee silleen, että mä tällaisella sukkapuikolla poimin aina yksi kerrallaan. Se pitää niinku kastella veteen, että se tarttuu siihen se siemen. Ja sitten otan sen siitä, jolloin se tulee. Ja sit heivaan. Tonne noin. Ja sinne se jäi. En uskoisi, että näistä voi niinku kasvaa jotain isoja kasveja tällaisista ihan mini jutuista. Mut yritetään. Mut hei, mä luulen, että siinä alkaa olla kaikki tällä kertaa. Pistäkää hei teidän parhaat puutarhavinkit jakoon. Ja jos teillä on jotain muita hyviä ideoita, miten tehdä vielä parvekeviljelystä ympäristöystävällisempää. Mut nauttikaa auringosta ja tsemppiä edelleen kaikille kotioloihin tässä poikkeustilanteessa. Moi moi!